Oikein hyvää iltaa, arvoisa YouTube! Tällä kertaa meillä olisi kokkikornerivaihe, eli teemme ruokaa. Eikä mitä tahansa ruokaa, tää on ihan videon arvoinen juttu, koska tämä yksittäinen osa tätä ruokaa, mikä on tietenkin tärkein osa, makso tasan 10 euroa. Tää on T-bone! Eli helvetin iso pihvi, jota sanotaan jostain syystä T-luuksi, koska ilmeisesti se on jostain kohtaa sitten T-muotoinen tai jotain, en tiedä. Mutta täällä sanotaan näin, että ainesosat ovat 100% naudan lihaa. Että tässä ei hirveästi ainesosia sitten ole, tämä on vain tätä mitä on. Kypsennys. Tai itse asiassa sanotaan valmistusgrillillä tai pannulla. Kypsenä pihviä korkealla lämmöllä 3-4 minuuttia, jos haluat mediumina. 5-6 minuuttia, jos haluat well downina, eli niin kuin täysin kypsenä. Kummaltakin puolelta, eli tässä pitää näitä nyt jonkun aikaa sitten kyllä tehdä, että nämä tulee valmiiksi. Käännä pihviä useamman kerran kypsennyksen aikana. Anna vetäytyä 5 minuuttia ennen tarjoilua. Ja tässä on 400 grammaa tätä lihaa. Laitetaan se ihan tuohon niinku valoon, että se näkyy. Ei se ehkä näe hirveän hyvin. Mut joo, mulla on tässä mä meinaan, tässä ei siis ole mitään mausteita, tää on ihan itseään. Chiliä hieman. Tuommoista. Noin, ehkä näkyy, ehkä ei. Ja sitten tietenkin sitä minun rakastamaani mustaa pippuria. Sitäkin tullaan sitten tuohon jonkun verran veivaamaan ja sitten suolaa. Ja näähän meni nyt ihan väärässä järjestyksessä, koska tietenkin suolasta aloitetaan. Mutta pistetään nyt paketti auki, tehdään unboxing. Täältä löytyy kulmasta. Pitäisikö olla semmonen valmis kulma jopa. Ja siinä on ainakin semmonen merkintä tehty, että revit tuosta tai sitten ei. Ja se taitaa kaikissa vähän olla tommoinen. No! Ei anneta tämän häiritä. Olemme valmistautuneita. Sakset löytyvät. Jostakin. Leikkaillaan sitä. Noin. Päästiinkö me jo lihan käsiksi? Ei päästy. Vähän arvelinkin, että tässä on tää muovi ihan semmonen, että se ei ihan helpolla sieltä aukee. Ja kädethän on pesty, kun raakaan lihaa kosketaan. Noin. Oho. Tää on tosi jämäkästi tänne kyllä paketoitu. Että siis tämähän on Lidlistä grillimaisterin herkkumuonia. No, putsataan vielä kerran, kun mä tässä on nyt kuitenkin kameraakin räplännyt, niin noin. Otetaan täältä kaikki nämä paketin jäännökset pois ja katsellaan tää vähän. Tää on aika tämmönen jäykkä vieläkin. Tää nyt on ollut tässä mulla 10-15 minuuttia ollut, mutta on tää vieläkin aika jäykkä. Tämä liha itsessään. Joo, ei kai siinä sen ihmeempää. Se on helvetin iso. Siis 400 grammaa tässä on niinku painoa. Tietenkin siinä on tuo luu. Mutta kyllä tämä varmaan tuohon pannulle menee. Kyllä se itse asiassa menee tosi hyvin. Mä käännän teidät siihen, niin päästään kaikki yhdessä sitten ihmettelemään, miltä tämä operaatio tulee näyttämään. Noin, nyt sovitaan, että leikkaus on tehty videon osaltakin ja päästään tärkeimpään, pannu päälle. Tietenkin heti kutoselle, koska tämä on sen verran vanha vielä. Ja tässä näitä vaan 6 on noita asteita tai volyymeja. Ja kun mulle ei nyt, mä unohdin, mä teen ihan mielettömän kardinaalin munauksen.
Mä en ostanut öljyä. Mulla ei ole nyt öljyä, niin mä meinaan laittaa sinne ihan tavallista oivariinia, koska tää nyt on ainut tämmönen näin, mitä mulla tähän on avuksi ottaa. Täältä. Mä en tiedä, onko tää nyt virhe vai ei. Ja mä aion tehdä sillä tavoin, että mä laitan noin mausteet tässä pannulla. Silleen niinku ihan vapaasti. Enkä mä sinänsä mitään kellonaikoja kattele. Mä syön sen sit, kun se on hyvä. Joo. Odotellaan nyt, että toi tossa sulaa. Mut siis joo, tosiaan, tää oli Lidlissä, Forssan Lidlissä ainut tämmönen T-Bone pihvi. Se maksoi 10 euroa. 9,90 taisi olla tai jotain tämmöstä. Et kymppi meni ja mä ajattelin, että koska se on niin arvokas, niin hyödynnetään koko touhu ja tehdään siitä myös sit video, niin saa sisältöä samalla koko rahan edestä. Kontenttia, niin kuin eräs sanoo. Noin. Sehän on sula. Sehän on sula. Riittääköhän tää? Kyllä tää nyt riittää, kun ei mä olla sitä polttamassa, mutta joo. Mitä, mihin mä laitan sen? Tohon. Noniin. Ja nyt tämä melkoinen sonni menee tänne näin. Tämä on naudanlihaa. Mä vähän painelen sitä vielä ja miksi mä painelen? Mä en tosiaankaan tiedä, miksi mä teen näin, mutta mä laitan sen nyt tänne. Noi. Ei se ihan mee. Se niinku vähän jää, mut joo, ihan vähän jää. Ei anneta sen haitata. Nyt pitää taas puhdella käsiä, kun muuten tosta mausteiden laittamisesta ei tuu mitään. Ei, no kyllä toi oli niinku rasvanen. Rasvanen se on kyllä. Joo. Ja laitetaan toi tommoselle neloselle. Joo. Suolaa me halutaan. Oikeastaan sitä on vaan niinku suolaa ja pippuria, että chili nyt kun sitä on, niin miksei. No menihän sinne, otetaan vähän vielä. Älkää tuomitko. Se on hyvää. Ai. No niin, se oli semmonen vaihe. Pippuria. Noi. Sielläkin on kädet märkiä. Tosta tämmönen huuhtosin. Nää on tosiaan huonoja nää, kun tämmöset myllyt just sen takia, kun niitä sitten ihan täysin kuivana pitää myllätä. Joo, ja toi menee sitten toiselle puolelle. Vähän levittelen. Kostutetaan tuo tonne rasvaa ja levitellään nämä mausteet pitkin poikin vähän paremmin, jos ne vielä liikkuis. Ajatellaan, että se on niin kuin nyt tavallaan mennyt sinne, se on 52. Okei. Verta on tullut, niin kuin näkyy varmaan, niin verta on tullut tuolta luun sisältä. Eipä tässä nyt sen ihmeessä, siis tää on tämmönen vähän isompi kyljys. Niin. Pistetään totakin vähän sen siihen. Muuten harmittaa.
Vähän vaan. Yhdelle puolelle. Kyllä mä tuonne toisellekin puolelle laitan jotain, mutta huomattavasti vähemmän. Oho, ehkä toi viton on liikaa. Nelosella mennään. Ja mitäs mä sitten tän kanssa, niin tietenkin mikrovalmiita ranskan perunoita 5/5. Niin sitä tulee. Ja sitten jotain vihannesmössöä mä laitan jotain, niin mitä tuolla on kurkkuu, tomattia, tommoista. En mä tiedä, onko täällä tomattia. Kai siellä. Semmonen siitä sit tulee. Ai meinaanko syödä yhdellä kerralla? No joo! En mä tiedä, ehkä jos olisi vähän parempi kokonen sinänsä, että toisellakin puolella olisi vähän enemmän tätä lihaa, niin sitten ehkä niinku olisin puolittanut, mutta kyllä mä nyt meinaan sen ihan lautaselle laittaa ja en sit tiedä, ei tätä tarvitse kenenkään jakaa, niin mitä jos ei näinkin. Kyllä se nyt ainakin menee samalle lautaselle kaikki, mutta miten sitten syön, että jääkö siitä, niin voi olla, en tiedä. Ei sillä kyllä tänne mahtu. Oho, mutta alkaa räiskiä. Piti käännellä, niinhän se oli. Mä olen unohtanut sen, mutta tuskin mä nyt olen tätä tappanut. Ai herran jumala, katsotaan nyt. Ei se taida näkyä sinne niin hyvin. Se on liian korkealla, mutta tää nyt on vähän tämmönen tää video muuten. Kontenttiarvoa ei ehkä hirveesti oo niinku. Tai tuotantoarvoa ei ole niin hirveesti ajateltu tästä näin. Tehdään niinku se roikkuu vai miten se sanotaan? Miksi se pitää useampaa kertaa käännellä, kun tää on niin laiha, ei tätä kyllä tarvitse. Tää ei oo sellanen niin kuin kunnon jenkkipihvi, mutta lähes. Tää on niin iso. Niin kuin, täällä on sitä pinta-alaa. Miten se sanotaan? Mutta tää on tosi ohut. Mä oon vähän pettynyt sinänsä vielä. Ei mun tarvitse tätä enempää käännellä täällä. Kyllä tää on niin kuin, tää tulee niin äkkiä, tosiaan tää on niin laiha. Ohut pihvi, niin kyllähän tää on tässä. Kyllähän tää on tässä. Mitä mä sanoin, että oli... Hei, eikö tää kello liiku? No kauan me on kuvattu, niin No joo. Kyllähän tää alkaa tässä mun mielestä ole. Ja ilmeisesti se taika on siinä, että täällä laitan liian kovalle Mikä tää nyt on? No, pannu perkele. Sitten tulee se. Siis toi on helvetin hyvän näköinen. Kokeillaan, että me päästään näin vähän lähemmäs. Ohan se. Ette tiedäkään, eikö ette tiedäkään? Miten se niin kuin sanoo? No. Ai. Nyt sulla nähdään tuolla. Nyt sun haittaa. Eikö itse halua tuolla? Sä oot varmaan... Oletko kyllä pitänyt leikata tosta pieni pala? Voi vittu, mä oon ihan paskutti. Ei niin tehnyt. Eli... Vinduksen mikrovalmiit ranskan perunat. Tämmönen menee tuonne mikro. Ja sit otetaan asiat silleen, että se ei oo ihan niinku kypsä vielä. Ja heitetään tuohon pannulla päälle loput, kun niinku sieltä tulee siellä. Ja oisahan toi varmaan grillissä ollut paljon kivempi juttu. Kyllä tai näinkin menee. Varmasti menee. No.
sit käännetään, sammutetaan. Se saa olla vähän kärsimä. Ai että tässä toi kasvot on niin hyvän näköinen, mä en tiedä. Niin hyvän näköinen tuo rasva on kyllä herran jättä. Tässä rasva kun pitää rimaa. Hyvät tuoksit tulee mausteesta. Sitä valmista. Tää on minun makuun just hyvä. Jaa, se meni tosta jossain kohtaa poikki. No mä käänsin sen nyt ja se on ihan niinku jepa. Eli mä otin kellan pois päältä. Eiköhän se siinä, kohta tulee ne mikrovalmiit rasvanpermat. Mä tekkään ne tohon päälle. Ja tavot siitä vaan sitten lautaselle. Joo, kyllä tää liha niinku... No tältä puolelta se on, mutta täällä sitten ei oo. Tää nyt näyttää hirveen mustalta, mutta ei se nyt hirveen musta ole. Niin kuin näköinen. No, ei se nyt ihan... Katsotaas näin, no niin. Ai että, se on hyvän näköinen. Ja se on niinku valmis pihvi. Ei siinä kauan mennyt. Ei siinä tosiaan kauan mennyt. Noin. Siihen mitä ihmeellisiä mausteita kuulukkaan laittaa. Kaikki turha pois. Tää nyt oli tää chilikin, niin se oli mulla vähän niinku turhake, mutta on se ihan jättä. Noin. Ja sitten hyödynnetään toi rasva tuolta, niin imee näihin. Tai nää imee ne rasvat. Ja tulee hyvä maku ranskalaisiin sitten. Eli nää nyt oli tuo mikrossa huutamassa jonkun aikaa. Oho. Rapata se roiskuu. Sinne vaan. Noin. Noin. Ei kai siinä sit sen enempää. Bon appetit. Bon appetit jopa ehkä. Ja sitten vaan ääntä kohti ja niin päin pois. No niin, ei lopeteta vielä niin laitetaan tämä pihvi nyt tuohon tähän näin, että me voidaan leikata sitä vähän ja laittaa lautaselle, koska tää nyt on semmonen operaatio ihan totusti, mikä varmaan kiinnostaa jonkun verran, et on niin iso pihvi, niin lautaselle se pitää pilkkoa. Mulla on täällä nyt mitään sopivaa pihviä näku peistä. Ja onhan mulla, tossa on tommonen. On. Eikö taas tosta toi luu nyt irti, siis ihan ensitöikseen. Tää on kyllä Y enemmänkin kuin T, mutta en tiedä tosiaan tuleeko se nimi siitä. Kyllä se varmaan tulee. Oho. Roiskuu rapatessa. Miksi mulla tulee sanonnat väärin tai väärin päivänsä? Se on ihmeellinen tapa puhua, lässyttää. No. Kyllä tää kypsää on. On. Ja täältäkin sitten, tossa on tommoset läskiä, sitten ei tarvitse ottaa mukaan. Tässä on tämmönen pieni pihvi, jonka mä syön heti nyt sitten ihan teidän silmien alla. Edes. No. Oliko sitä ihan? Voi. Noniin. Siinä on tommonen läski kanssa. Noniin. Tässä on. Se näyttää edelleen palaneelta. Se ei oo. Mä en tiedä miksi toi niin ainakin tähän näytölle näyttää, niin kuin, ettei tuu minkäännäköistä valoa sieltä, mutta niin kyllä. Tässä niin on ihan hyvä väri.
Ruskea on. Noni. Kyllä on hyvä. Herra jostas. Mun nyt on kyllä... En tiedä onko mausteessa vai missä on, mutta tota... Tulee mieleen semmonen oikee kinkkunen hernekeitto jostain syystä. En tiedä mitä noissa mausteissa sit oli, mutta tota... Hyvää se on silti. Kyllä toimi. Oi että. Leikki sikseen. Tää on todella hyvä. No onko kympin arvosta, niin no ei varmasti ole. Mun pää ei näy, koska se zoomaatko. Tota noin. Sitten tää noin. Ransko laitat tänne lautaselle. Semmonen menee kyllä kerralla tuolla. No nyt tuossa mausteisessa rasvassa on lilluneet jonkun aikaa. No. Moi. Tuomme me enää vielä yhdistää kyllä. Kun hampaita vielä on, niin käytetään niitä. Tässä tulee kaksi pihviä. Oho, noin. Se oli tarkoituksella. Heitto. Nonni. Siinä on alakartta. Miten se näy? No, täällä on niinku, täällä ihan näy. Valot huonot, niin tulee huonot värit, mutta sitten tässä on tämmöstä jyystettävää vielä vähän paikka, kuinka paljon reunoilla. Hyvä se sieltä. Ai et on hyvä. Tässä luun ympärillähän se maku näyttää oleva. On. Kyllä tää on niinku... Syödään noin läskitkin. Kaikki syödään. Tästä ei oo varaa jättää yhtään pois, tää maksoi 10. Varmasti oli kallea liha. Mitä on niinku... Sit yksittäinen tämmönen. Niin varmasti oli kallea. Mitä on koskaan ikinä ostanut. Mut kyllähän niinku pihviravintolassa tuolla noin niin on mennyt. No en mä niissäkään hirveesti oo käynyt, mutta... Ai helvetti vielä, kun tää on hyvä. Kyllä väitän, että chili oli ihan oikea päätös ottaa mukaan. Tuosta onkin vähän pahempi haukata, kun siinä on tommonen terävä. Se lähtee repimään lähes, niin joo. Jos sä yhdistää hampailla, niin kannattaa katsoa kyllä, koska täällä on tämmösiä yksittäisiä pieniä kohtia, mitkä tekee tosi hallaa sitten, jos ne osuu tonne ikeniin ja hampaisiin. No niin. Mistäs teille saatais? Okei. Okay. Joo. Ja ranskalaista vielä naamari. Toimii. Et tuunko enää uudelleen ostaa tämmös, niin
No en mä usko. Ei tää on niin ihmeellinen kuitenkaan, mutta ihan kiva oli maistaa. Kaulit on toi tuli. No joo. Selvä. Kiitos.